Moikka! Tätä videoa on odotettu aika kauan ja nyt mä teen tämän videon. Ja siis mä soitan mun kamuille. Joo, siis eka mä soitan Meerille, koska äsken mä uusin tämän videon. Tai nyt mä uusin tämän videon, koska äsken mä poistin sen videon vahingossa, minkä mä tein. Ja nyt mun pitää soittaa näille uudestaan. Mutta ei siinä mitään. Mä laitoin Meerille viestin, pitkän viestin, että voinko niinku soittaa sille. Moi. Moikka! Nyt on uusinta kerta. Mä kysyn sulta nämä kysymykset. Joo. Niin, että mitä aiot tehdä kesänä? No, käyn ehkä jollakin kavereilla ja sitten me ehkä käydään Helsingissä jotain sitten. Tai... Okei. Onko sun mielestä koulussa ollut mukavaa? No, joo. Okei. Mun pitää tehdä tästä aika lyhyt video nyt, koska en tiedä miltä mulla loppuu tilaa tästä. Että pitää soittaa mullekin sitten. Juu. Joo, moikka. Moikka. No niin, siinä on nyt soitettu Meerille uusinta kertana. Ja nyt soitetaan Ellalle uudestaan. Ja sitten mä soitan Miljalle. Älä nyt vaan sano, että mulla on Miljan puhelinnumero. Just. No, soitetaan Ellalle. Tai kaikki. Noin. Soitetaan Miljalle. Moi. Moikka! Niin muistaakseni silloin kun mä puhuin sulle siitä, että mä teen sen videon, Joo. niin mulla on nyt tässä 2 kysymystä, niin mä kysyn sulta nyt ne, jos käy. Ai siis siitä puhelimesta. Tai siis niinku 2 kysymystä, että jos sä niihin voit vastata nyt tähän videoon. Joo, voin. Joo. Joo, voin. Mitä aiot tehdä kesänä? Ai kesällä. Mm. No, ainakin mä aion hyppiä trampalla ja käydä uimassa. Okei. Ja sitten toinen kysymys on, että onko ollut koulussa mukavaa? No, joskus on ja joskus ei. No silleen niinku, jos sanois, no en oikein tiedä. Ehkä niinku silleen keskikokoisesti, eli joskus on kiva ja joskus ei. Okei. Juu. No, onko sulla mitään lisättävää vai mitä meinaat? No, ei varmaan, mut niin, julkaiseks sen tänään päivänä? No en osaa sanoa, että voi olla, että se on huomenna sitten. Tai mä voin laittaa sulle vaikka viestiä sitten. Joo. Okei. Juu. Joo, hei muuten soitatko sä Meerille? Joo, mä siis soitin sille ekana äsken. Mitä se sanoo? Siis se sanoi, että kun mä kysyin siltä, että niin kuin nuo samat kysymykset, se sanoi, että se aikoo käydä kaverilla ja silleen. Sä niin sitten niin kuulet ne kysymykset siinä videossakin. Joo, okei. Juu. Moikka. Moikka. Nyt ollaan soittu Miljallekin ja seuraavaksi mä soitan Ellalle. Viivi ei vastaa, mä veikkaan.
Moikka. Moi. Mun täytyy uusia tää video, kun mä olin niin tyhmä, että mä poistin sen äsken. Niin Okei. mä kysyin sulta ne samat kysymykset uudestaan. Okei. No mitä aiot tehdä kesällä? Uida, syödä jäätelöä, tehdä petsivideoita ja käydä koiran kanssa lenkillä ja muutenkin tälleen kaikkea kivaa. Okei. Sitten toinen kysymys on, onko sulla ollut koulussa kivaa? No, on muutamina päivinä, mutta joskus on ollut silleen, että on ollut yksin, ei ole huvittanut tehdä mitään. Ja muutenkin jos koulussa kiva, jos ei äidinkieltä eikä uskontoa. Ja sitten pojat on aika tyhmiä meillä. Niinpä. Jotkut pojat. Joo, haluatko sä sanoa sun YouTube-kanavan nimeä? No, mulla ei enää ole YouTube-kanavaa, mutta mä teen kesällä uuden, koska mun YouTube-kanava oli jotenkin silleen, meni jotenkin silleen jännästi oikasulkuun, joten mun joutui poistaa se. Koska mun videoita ei pystynyt enää kattoo ja mun nimeä ei enää löytynyt. Niin sit mä jotenkin saisin jotenkin tälleen näin, mä poistin sen. Joo, mulla oli sama ongelma, että... Joku Googlesta löytyi joku YouTube-tilttaus, joku tommonen ohje tai joku tommonen. Niin sit mä sain siitä silleen, että sen voi poistaa sit jännästi. Ja mä en pysty puhumaan enempää, koska mun pitää mennä syömään. Okei, juu. Moikka! Moikka. Kiitos haastattelusta. Juu. Okei, ja kellehän muulle voisi soittaa? Kun ei yhtään tiedä, että onko kaikki tai puhelimen ääressä tällä hetkellä. Vois toki soittaa. Mä kysyn mun yhdeltä tutulta kaverilta, että saako se tulla tähän videoon mukaan. Okei, se ostaa. No, soitetaan seuraavaan numeroon. Se ei äskeisessä videossa vastannut, mutta toivottavasti se nyt vastaisi. Okei, eli hänkään ei vastannut. Ja voi olla, että kohta vastaa, jos katsoo puhelintaan. Eli tää video on tässä purkissa nytten. Ja sanotaan moikka moi ja kiitos kaikille, ketkä vastas mulle tähän. Ja kiitos niillekin, ketkä katsoitte videoa. Tilatkaa kanavaa. Ja lukekaa ihmeessä, mitä mä laitan tuohon alle. Ja tulee videoita, missä on koiran kanssa. Ja sitten haasteita tulee varmasti. Ja muita hauskia videoita tulee. Ja mä sanon nyt moikka moi!